Ei! Lähtee vastaukko aika karkku. Pyörii kun silleen muut tekemiä. Tuuppu tänne. Nyt tuu. Mistä oot? Nyt. Miksi tää oli zoom? Ja nyt tee yksi pyöräisys vielä. Hei. Ai tuu. Tästä tuleeko se? Mitä se tekee? Vielä näin, mä tarvin hyvää. Nyt se tuo. Mistä kun tää pöytää kuviin? Kameraa. Miksi mun ääni kuuluu kaikista videoista? Ja se pyörii tässä hirveesti, mä saan hyvä. Tämmönen tää pitäis ollakin, että nää niinku on virkeinä nää eläimet. Ei ne jaksa kuumalla. Niin.